siis tarkoitus harrastaa seksiä. Ei me mikään old school orgiaryhmä olla. Aha, eli halibileet tarkoittaa siis halibileet. Joo, eikö meillä oli tuossa Sampsan kanssa sellainen väärinkäsitys, että mä luulin, että hän olisi halunnut seksiä. Sampsahan on panromanttinen aseksuaali. Niin, hänhän ei siis halua harrastaa seksiä kenenkään kanssa. Mutta kun en mä hänelle seksiä ehdottanutkaan. Siis päinvastoin mä yritin kieltäytyä seksistä kohteliaasti. Niin kuin sillä lailla, että hänelle ei tulisi semmoinen olo, että mä en halua häntä. Tai kun mä en halua häntä just nyt. Mutta että kun sen takia mä vähän kourasin. Haikaran hedelmöityspäivystys, kuinka voin auttaa? Hei, tää Mia Lund täällä, hei. Mä käyn teillä noissa mikä vittu se on, koeputkihedelmöityshoidossa ja nyt ei ole kyllä kaikki kunnossa. Okei, rauhoitutaan. Kertokaa, mitä teille on käynyt. Joo, mä olin siis teillä tänä aamuna ja siellä mulle tehtiin tämmönen siirto. Ja nyt mulla sattuu vatsaan ja mulla tulee verta. Okei, se on epätavallista. Se voi olla myös, että siirrossa on mennyt jotakin vikaa. Tämän koko Femmakiskan liikeidea on se, että täällä asiakas voi nimenomaan valita sen pulla- tai munkkimuodon välillä. Me tarjotaan yksilöllisiä elämyksiä. Okei, eikö me silloin palvella parhaiten, jos me tarjotaan jotain semmoista, mitä hän ei normaalisti ottaisi? Elikkä tässä tapauksessa Texasin erikoisherkkua Dallas-pullaa. Voi Jesus! Mitä sä oot syönyt? Ei tässä mitään. No, voi olla, että kokeilin vähän jotain pientä. Mut tää menee ohi. Viimeistään parissa kuukaudessa. Olli yritti sanoa monta kertaa, että pidetään taukoa. Sillä ei ollut voimia. Sun olisi pitänyt sanoa meille, että lopettakaa ne hoidot. Mihaela. Sä oot käynyt tämän saman paskan läpi. Sun olisi pitänyt sanoa, että lopettakaa. Et ei tosta mitään tuu.